Karkkikalenterin luukun pariin. Tänään kuvataan video, jossa me yöpytään karkkikaupassa. Jee! Vitsi! Siis tää on ollut mun haave pienestä pitäen. Sen takia mä, tai siis oikeastaan jouluaikaan aina mä oon haaveillut siitä, että olisi ihanaa päästä jonnekin karkkikauppaan nukkumaan, niin sen takia me otettiin tää tänne joulukalenteriin. Mä oon kyllä haaveillut siitä itse ihan ympäri vuoden. Ja ihan aikuisenakin. Mielestä toi kuulostaa niin sairaan siistiltä. Joo. Me ollaan kuvattu erilaisissa oudoissa paikoissa yöpymisiä, mutta tää on kyllä varmaan silleen siistein. On. Tai mä veikkaisin, että on siistiä, mitä me ollaan kuvattu. Joo. Me ollaan menossa Robertin herkkuun. Kuvataan kohta teille vielä vähän enemmän, missä se paikka sijaitsee. Ja iso kiitos vielä heille, kun antaa meidän yöpyä siellä. Ja aina mikä mua pelottaa on se, että mulle tulee varmaan korkkijälki. Jep, koska jos tää pitää nyt paikkansa, niin me saadaan ilmeisesti syödä niin paljon karkkia, kun me jaksetaan yön aikana. Kannan vielä syödä mitä? Joo, kommentoikaa hei alas, että mitä te tykkäsitte tästä videosta. Haluaisitteko te lisää videoita, jossa me vietetään yö jossain tietyissä paikoissa? Ja jos haluatte, niin missä te haluaisitte, että me yöpyttäis seuraavaksi? Tultiin syömään iltapalaa ennen kuin mennään nyt tonne karkkikauppaan. Ihanaa syödä tälleen vähän suolasta, kun tietää, että tulee syötyä makeata sitten loppuillan. No niin, nyt me lähdetään sinne karkkikauppaan. Onko napit valmiiksi auki, sillä nyt syödään! No. Menikö se nyt lukkoa? Ettei tuu kutsumattomia vieraita. Niin, mistäs me aloitettais? Ekas vois avata ottaa ylänapin, että mahtuu vähän paremmin. Voi jumalauta. Okei, mun mielestä voitais aloittaa siitä, että etitään meille yöpaikka. Oh, muistatko kun oli tällaset noi nettijutut, vai onks teillä vieläkin? Mitkä vieläkin? Mä näytän vielä tästä näin nytten näille meidän kaikille katsojille. Eli täällä on nytten, täällä on vessa. Tuolla. Ja täällä on nyt tää toinen tila, mitä mä näytin teille. Niin me mietittiin, että ehkä me tehtäis peti niinku tänne. Kattoo nyt vähän, että mikä olisi hyvä paikka. Toi ei toimi toi. Kyllä mä oon ehkä Deria sitä mieltä, että me tehtäis se peti tähän, koska tässä on kaikista eniten tilaa. Mutta tässä on kylmä, tuolla on lämmin. Ootko varma? On. Toi ei toimi täällä. Siis täällä on niin paljon karkkeja, että ei oikeesti tiedä mistä sitä aloittais. No ihanan tuoreita nää kaikki. Koska... Sä näköjään tiedät mistä aloittaa. Siis nää on ihanan tuoreita, koska tosi monesti niissä videovuokraamoissa ja muissa, niin niissä on silleen, kun ne jengi jättää niitä kansia auki ja siellä on tosi kovia ne karkit kaupassa. Niin nää on ihanan tuoreita kaikki ja nää on muuten ihan mun lemppareita nää kirpeet. Onko? Remmit. Haluatko tietää mikä on mun lemppari? No. Ollut lapsena, mä näytän. Tämä purkka, mä bongasin tän täältä. Joo, ja tossa oli toi huppapuppakin. Joo, sekin. Jonnet ei muista. Hei, kommentoikaa jos te ootte maistanut näitä. Ne oli ihan mun lemppareita nuorena. Pikkulapsena ja sitten tää purkka. Mä muistan, että mä vedin niin paljon tätä purkkaa joskus back in the days, että mä menisin tukehtua siihen. Semmosta se elämä on. Toinen mun ehdoton lemppari on ollut pitkään nää Hershey, no varmaan tosi lemppari, kun osas lausua. Joka tapauksessa tästä voitte lukea, mutta nää suklaat on ihan mun lemppareita, varsinkin toi valkosuklaa. Mä en oo vielä maistanut tää candy canea, mutta tää lähtee kyllä nyt saman tien testiin. Ja kattokaa mikä tää oli, mun mielestä nää oli niin ihanat. Tällaiset suklaat, mihin oli sitten toisella suklaalla kirjoitettu hyvää joulua. Tää on ihanaa tää suklaa. Haluatko maistaa, Derska? Jaa. Mikä siinä oli se maku? Candy cane. Niinku tää karkkikäppi. Mä rakastan valkosuklaata. Niin mäkin. Tää on oikeesti ihanaa. Eikö? Tänne se suklaa. Hei, tiedättekö te mitä?
Täällä on poppivehkeet ja Derja... Derja toimii pojat ja mä illan DJ:nä täällä. Jos me kaivataan jotain piristystä meidän iltaan, niin täältähän löytyy tosiaan myös kahvia, löytyy teetä, kahta erilaista. Täälläkin on itse asiassa toinen jääkaappi ja sitten näettekö te tätä? Täällä on kassaa, kun voi ryöstää. Täällä on siis jääkaappi ja mehän voidaan ottaa täältä vaikka vettä. Mä meinaan ainakin ottaa nää tästä leffaherkuks. Se olisi sitten 300 euroa. No niin, me löydettiin itsellemme yöpaimia. Mulla on karkki kaulakoru ja sitten mulla on tällaiset upeat suklaakorvikset. Joo, mut jatketaan. Olin sanomassa, että me löydettiin itsellemme yöpaikka tästä lattialta. Meillä on molemmilla täällä makuupussit mukana. Me otettiin myös tämmöiset ihanat silmälaput. Ja sit mulla on tietokone mukana, niin voidaan katsoa vähän Netflixiä. Ja seuraavaksi aletaan valitsemaan meidän leffaherkkuja. Tässähän on hyllyt täydeltä, mistä valita. Ui! Mikä toi karkkikeppi tuolla ylhäällä Derja on? Nom. Haetaanko se alas sieltä? Joo, ja otetaanko pussiin niin ihan näitä irttareita? Otetaan. Haetaan leffaherkut ja sitten aletaan katsomaan Netflixiä. Joo. Jei! Nää on mun yhdet lempparit, mitä mä pongasin tästä kaupasta. Näitä mun on ihan pakko testaa. Oreo Candy Canes. Ja mä ajattelin, että itse asiassa näitä voisi viedä kotiin vaikka kuuseenkin roikkumaan. Mun... Oho, tuli vähän iso pussi. Mutta näillä mennään. Mitä sitä haluais? Tässä näkyy vielä tälleen vähän paremmin tää meidän spotti. Täytyy sanoa, että meidän pitää kyllä ehkä näitä tulevia haasteita varten hommata vähän pehmeämmät noin makuupussit. Joo, niin pitää oikeesti. Siirrytäänkö tuonne alakertaan? Mä käyn vielä sieltä hakeen lisää. Joo. Täällä näin löytyy minun lempareita. Siis mä rakastan yli kaiken lakritsia. Hei Patricia! Joo. Mä löysin sun kuukauden tubemassit. Toi on vähän liioteltua, ei sieltä ihan näin paljon tuu. Kiitos kuitenkin. Oh my god, siis tossa on seissyt joku äijä tossa ikkunan toisella puolella. Mä en kuvaa sitä. Siis se vaan seisoo tossa ja tuijottaa. Kiva, kun tota se kattoo meitä. Oh my god, se tajus, että me kuvattiin sitä. Joo. Siis tää on oikeesti vähän silleen, kun tässä käy ihmisiä koko aika. Sitten ne jää kattomaan meitä ihan kun meiltä jotain näyte ikkunan. Jotain. Niin, me vähän ollaankin. Tässä on siis vaan laseja joka puolella ympärillä. Me ollaan tässä katutasossa. Niin tää on kyllä oikeesti vähän ahdistavaa sillä, että lasta kun me nukutaan, niin joku voi vaan tuijottaa tuolla. Minulla on ase. Täällä kyllä vähän liikaa kiusauksia mulle. Mun pitää varmaan lähteä. Me voidaan hoitaa. Mun veli tuli käymään ja sitten Jesse toivottaa meille hyvät yöunet. Ne tuli just salilta. Ja mitä te tykkäätte meidän nukkumapaikasta? Ei pahemmin kiinnosta sen nyt. Jesse. Niin. Nää on mun ihan lemppareita. Näistä mä oon tykännyt tosi pitkään jo. Näissä on eri makuja. Ja ehkä kaikista paras noista on toi Gold. Siitä mä tykkään ihan ikana. Sitten on kaikkia tämmösiä eksoottisia. Salmiakki, kala, sitruuna, lakritsi. Sitten on joku musta herukka vadelma. En mä tiedä, tässä on niinku kaikkia kampeloita ja makea laku, salmiakkilaku, inkiväärilaku ja kaikkea siis tämmösiä, mä en tiedä mikä toi on, mutta joka tapauksessa sitten täällä on joku trooppinen salmiakki toffee, niin täällä löytyy siis, jos olette salmiakin ystäviä, niin tulkaa ihmeessä käväse täällä isorovalla, niin saatte sitten mukaan tosi hyvät herkut täältä. Derja yrittää saada tuolta ylhäältä itsellensä tommosen tietynlaisen. Hyvä. Minkä sä otit sieltä? North Pole Cotton Candy. Aha, hattaraa. Joo. Ui, kattalo näitä lakritsiä. Joo, mä just kuvasin noita, ne on mun ihan lemppareita. Seljan kukkahauki. Sä oot vähän myöhässä, mä oon esitellyt nää kaikille muille jo. No niin, nyt me ollaan valittu meidän leffaherkut. Mä otin itselleni tällaisen. Tää on mun mielestä ihan supersöpö. Täällä on tämmösiä suklaata sisällä. Hershey's, ne on ihan superhyviä. Silloin kun mä asuin Hondurasissa, niin me syötiin näitä. Apua mä saikahin! Kuka se on? Herra Jumala! Joo, pieni keskeytys, sain sydänkohtauksen, joku jätkä kävi ovea tuossa hakkaamassa. Mutta jatketaan. Dr. Pepperin tämmöstä
mitä tää on, hattaraa. Mm. Joo, mä en oo koskaan näitä itse asiassa maistanut, niin sen takia ne lähtee nytten testiin. Ja tota, niin sitten joulutikkari, ja kuten huomasitte tuosta aikaisemmin, kun mulla on tää Oreo tässä, niin mä rakastan Oreota yli kaiken. Mä löysin Oreon valkosuklaata, niin tämä lähtee mukaan leffaherkuiksi. Ja viimeisenä sitten nää peppermintit. Aletaanko katsomaan? Mitäs mä alettais muuten kattoa? Tossa on se pyöri jo. Ai sä haluat katsoa tätä? Joo. No niin, me sammutettiin jo valotta jonnekin osat niistä. Jätetään muutama tänne vielä päälle. Ja tota, niin yritetään alkaa nukkumaan. Kello on tällä hetkellä 2 yöllä. Katsotaan, me varmaan poistutaan täältä joskus ehkä 6-7 aikaa, sillä me ei haluta olla täällä, kun liike avataan. Ei haluta olla tiellä. Me ollaan kuitenkin saatu jo yöpyt täällä ja saada syötyä täällä niin paljon kaikkia karkkia, niin lähdetään silleen pois sitten jossakin vaiheessa alta. Mä pakko ottaa jo purkka välillä suuhun. Sä oot syönyt niin paljon makeita. Hei, ja toinen asia on se, että nämä jutut, mitä me tuotiin tänne, ne toimii tyynynä. Mm. Joku tää on likainen tää makupussi. Kello on tällä hetkellä 4. Ei me oikeasti olla kyllä tässä nukuttu ollenkaan. Me ollaan vaan kikateltu. Vähän tuntuu, että tota, niin tuli syötyä liikaa sokeria ja muutenkin ollut vähän. No niin, me aletaan nyt pakkaamaan pikkuhiljaa. Ei olla nukuttu oikeasti kyllä yhtään mitään melkein. Ehkä 1-2 tuntia. Ja nyt ajateltiin, että tilataan taksia ja mennään kotiin nukkumaan. Mutta tää on ollut aivan mahtava kokemus. Siis täällä on ollut ihan supersiisti. Iso kiitos vielä Robertin herkulle, jotka antoi meidän yöpyä täällä ja syödä heidän herkkuja. Kiinni aja pysy. No niin, ja sitten tiputat postiluukusta vielä avaimet. Jes, siinä oli meidän tämänpäiväinen joululukku. Toivottavasti tykkäsitte. Kommentoikaa alas, mikä on teidän lempiherkku. Ja mitä te olisitte syöneet, jos te olisitte saaneet olla yön karkkikaupassa. Mä söin vähän niinku kaikkea. Sama. Mä ihan sikakipää. Siis me ollaan oikeesti maistettu varmaan kaikkea, mitä täältä karkkikaupasta löytyy. Joo, onks tää sun rekvisiitti? Hei, kilpailu. Se kuka keksii tälle nimen, niin saa meiltä. Se saa meiltä. Me postitetaan tää teille. Totta. Paras nimi voittakoon. Mut jes, käykää katsoa huominen video Verian kanavalta ja se olisi moro.